Mä olen Jutta-Maria Karto ja mä asun Simossa, Maksniemessä. Simo on tosi semmoinen söpö pieni kunta, aivan just meille sopiva. Etätöissä mun mielestä parasta on se, että mä saan itse määritellä ne mun menemiset ja tulemiset ja aikataulut. Mä pystyn aamulla just viemään lapsen tarhaan ja aloittaa työt sitten, kun musta itsestä siltä tuntuu. Ja mä pystyn lähteä iltapäivällä, mihin aikaan tuntuu. Mä työskentelen viestintäasiantuntijana Espoon kaupungilla. Mulla on ihana tiimi, jotka myös on toki etänä, että kaikkihan me työskennellään niin kuin kotoa käsiin ja asiat on niin kuin vaan sujunut. Mä oon myös huomannut tässä pitkin matkaa sen, että työskentely on tosi paljon tehokkaampaa, vaikka se nyt ehkä maksaa ne kahvitauot, joita nyt ei tule pidettyä samalla tavalla kuin toimistolla pitäisi, mutta kyllä se on niin kuin tosi paljon tehokkaampaa se työskentely. Mulla on semmoinen tunne, että Maksniemessä on aina ollut mikä tahansa vuoden aika, niin se on aina paras. Ennen mä rakastin syksyä ja jossain kohti elämää rakastanut kevättä, mutta täällä se tuntuu siltä, että aina kun on se joku tietty vuoden aika menossa, niin se on niin kuin se paras sillä hetkellä. Mun vapaa-aika kyllä menee nykyisin ihan 100% tuon pienen yksivuotiaan kanssa, että siinä ei paljon muuta kerkeä, mutta kyllä me aina kun vaan pikkasenkaan säätä tai aikaa riittää, niin lähdetään tuonne ulos ja luontoon liikkumaan lasten kanssa. Ja jos ei muuta, niin sitten hurautetaan vaan tuohon johonkin lähelle laavulle paistamaan makkaraa. Että syödään nyt sitten viikonloppulounas siellä laavulla. Että. Meillä on tuossa ihan lähellä semmoinen paikka kuin 1-6. Ja siinä 1-6 on uimaranta. Se uimaranta on semmoinen unelma-uimaranta tuossa Perämeren rannalla. Ja me ollaan siellä perheen kanssa käyty tosi paljon niin kuin tässä viimeisen 5 vuoden aikana. Ja sitten tuossa 3 vuotta sitten mä yksi ilta vein mun miehen sinne ja mun kaveri oli käynyt laittamassa sinne lyhtyjä ja nuotio ja mä kosin mun miestä siellä.